Niin, nyt kysytään puolueiden nuorisojärjestöjen puheenjohtajilta, että onko tällä hetkellä vallassa oleva sukupolvi täysin tuhonnut politiikan uskottavuuden. Tähän kysymykseen ovat tulleet vastaamaan sieltä ensimmäisenä Kokoomuksen nuorten liiton Antti Häkkänen, hyvää huomenta. Huomenta. Perussuomalaisten nuorten Simon Elo, hyvää huomenta. Huomenta. Ja Keskustanuorten Antti Kurvinen, huomenta. Hyvää huomenta. Tämä nyt oli ihan uusi asia, tämä vaalirahoitusjupakka, mutta viime viikolla nyt saatiin sitten varsin kovia tuomioita ja tosiaan monta vuotta tätä on tässä seurattu. Ja tietysti hieman kysymyksiä herättänyt se, että miten näin puhtoisessa yhteiskunnassa kuin Suomi, vai onko se nyt sitten puhtoinen, niin on näin alun perin päässyt käymään. Mitä mieltä olet? Sepä se, kun se ei ole niin puhtoinen, eli kyllä näkisin, että Suomessa valitettavasti on rakenteellista korruptiota ja tämä vaalirahakohu liittyy siihen, oli sitten Finnaari, Ilmarinen, kaikki nämä tapaukset, niin se on valitettava asia, että Suomessakin tätä on. Mä ehkä voisin kommentoida Simonin näkemystä sillä, että varmasti jossain vaiheessa suomalaisen politiikan etiikkaan tuli ongelmia ja nyt tietysti meillä on helppoa, kun olemme tulleet myöhemmin mukaan, niin korjata sitä, mutta onhan tässä vaalirahakoussa ollut myös noita vainon piirteitä ja välillä on tuntunut siltä, että koko edustuksellinen demokratia ja siellä on vainottu. Kyllä, esimerkiksi minä olen aina välillä kokenut sitä, että kyllä kai jonkunlainen vähemmistövaltuutetun suojelmaryhmä, vaikka keskustalaiset ovat, että meidät leimattiin melkein täysirikollisiksi tai puolirikollisiksi useampaankin kertaan. Ja välillä tuntui siltä, että puolueen jäsenyys tai politiikassa toimiminen, se on epäeettistä lähtökohtaisesti, mitä se ei ole. Mutta kyllähän raha sai tietyssä vaiheessa Suomen politiikassa ihan liian ison merkityksen ja aatteet ja arvot jäi toiseen osaan. Mutta nyt tämä eli ehkä sitten puhdistuu. Kriittinen myös olen kriittinen. Mutta noita vain on piirteitä oli. Kyllä tässä täytyy kollegaa yhtyä siinä mielessä, että pitää tavallaan pöytää ja pelitilaa putsata, mutta tässä on myös ylilyöntejä pikkusen nyt ilmassa, että haetaan tikunnokkaa tiettyjä yksittäisiä henkilöitä, vaikka käytännössä niin surullista kuin se onkin, että maantapa on ollut tällainen, mutta nyt pitää tehdä niin kuin koko järjestelmää, iso remontti, hakea avoimuutta ja luoda tavallaan uuden sukupolven päätöksentekoa. Että ei tässä pidä ehkä lähteä niin kuin vetämään nyt hirteä yksittäisiä ihmisiä. Niin kuin ehkä valitettavasti vähän lehtien lööpeissä nyt onkin. Onko se maantapa? Ei perussuomalaisten leiristä ole löytynyt. En ole kokenut noita vainoa. Niin. No kyllä se käytännössä maantapa on ollut, että pitkään isot puolueet, ketkä on ollut voimassa, niin tämmöinen toimintatyyli on ollut, että politiikalle haetaan tukea erilaista lähteistä ja nyt tietysti tässä viimeisimmässäkin tapauksessa niin täytyy erottaa se, että onko siellä tehty jotain erikoista vai se, että aiheuttaako se semmoisen epäluottamuksen järjestelmää kohtaan. Eli hyvähän olisi myös selvittää se, että onko tällaisessa Nova-tapauksessa ja muissa niin oikeasti tehty mitään väärää. No nyt tähän epäluottamukseen haluan nimenomaan tarttua. Nimittäin jos ajatellaan nyt teidän näkökulmasta, että olette sitä nuorta sukupolvea, joka on tulossa, niin onko syntynyt nyt tässä parin vuoden aikana semmoista tunnelmaa, jos nyt hieman liiottelen, niin semmoista, että ne sedät ja tädit tuolla, kyllä, että pilaavat tämän politiikan mainen ihan täysin. Ehdottomasti itse lähdin politiikkaan nimenomaan 2008 vaalirahakohun myötä, eli katsoin, että hetkinen, että jos voi sanoa kansanedustaja, että rikoin lakia, eikä sillä ole merkitystä, niin kyllä tässä järjestelmässä jotain silloin on pielessä, ja katsoin silloin, että on suorastaan velvollisuus lähteä mukaan politiikkaan ja muuttamaan sitä, eli kyllä ehdottomasti se on ottanut päähän. Kyllähän tässä tarvitaan oikeasti nyt semmoinen niin kuin iso ryhtiliike, ja mä luulen, että nuori sukupolvi tavallaan uudenlaisen päätöksenteon ja avoimen kulttuuri on meille semmoinen paljon luontavampaa. Kirjoitetaan Facebookissa, että mitä tehdään ja missä mennään ja on huomattavasti erilainen toimintatyyli tehdä sitä politiikkaa ja ehkä meidän niin kuin kulttuuriin sopii paljon paremmin se tämmöinen niin kuin uudenlainen pelitilan hakeminenkin. Se on ehkä, mä tartun edelleen siihen, mitä ehkä Simonkin tuossa haki, että kyllähän poliitikkojen pitää itse miettiä, että miten paljon me teemme itsestämme tietyllä tapaa pellejä ja narreja ja mihin me keskitymme. Keskitymmekö me siihen, että pyritään hankkimaan mahdollisimman paljon rahaa vaalikampanjaan ja unohdetaan sitten ehkä se poliittisen ohjelman sisältö, mutta kyllähän rahaakin tarvitaan politiikkaan, että siinä pitää saada tolokku säilyttää, mutta kysymys on paljon siitä, että mitä, jos me alennamme itse itsemme ja lähdemme esimerkiksi tekemään sellaista, että kirjoitamme nettiin jotain ja koemme, että tämä on satiiria ja minä olen poliitikko ja kyllä minäkin saan vitsailla ja minä en halua kirjoittaa kuivaa asiatekstiä, minä haluan olla hauska, kukaan ei lue asiatekstiä, kyllä, se epäluottamus niin kyllä tulee, silloin alentaa poliitikko myös itse. Jos sanoo, niin kyllä se epäluottamus tulee siitäkin, mitä tavaiskansalaiset kokee myös epäoikeudenmukaisesti, eli lainsäädännöstä, että jos voi saada 6 vuotta linnaa vaalirahakohun myötä, niin miten voi olla mahdollista, että saa tyylin ehdolla laista siitä, että
että fyysinen koskemattomuus ei ole sillä tavalla sun laissa sellaisessa esimerkiksi seksuaalirikoksissa, että se olisi vakavampi kuin esimerkiksi tällaiset talousrikollisuus, mitä nyt vaalirahakoho on. Tuomiot olivat nyt varsin kovia, mutta kyllä, jos ajatellaan sitä, että miten sitten tietysti ihan siellä poliittisella kentällä olisi voitu reagoida, niin onko reagoitu tarpeeksi voimakkaasti? Jos nyt otetaan kuitenkin yksi keissi tässä Ilkka Kanerva esille, niin puolueen puheenjohtaja Jyrki Katainen totesi, että hän moitti Kanervaa tolkun puutteesta, ja sitten Kanerva itse ei nyt ollut vielä sitä mieltä, että hänen pitäisi esimerkiksi erota kansanedustajan tehtävästään. Tänään sitten jää nähtäväksi, että mitä Varsinais-Suomen maakuntahallitus on mieltä siitä, että voikohan jatkaa liiton puheenjohtajana. No, Antti Häkkänen, no, olisiko tässä nyt pitänyt ottaa enemmän ryhtiliikettä? No kyllä ehkä voimakkaampi ryhtiliike pitäisi olla, mutta ehkä enemmänkin siihen, että nyt keskeiset isojen puolueiden toimijoiden pitäisi niin kuin viheltää tämä koko peli poikki ja laittaa niin kuin koko homma remonttiin. Että ei tämä nyt ehkä suoraan ehkä niin tapahdu, että me nyt kuritettaisiin vain yksittäistä henkilöä, joka nyt tällä kertaa tässä on. Minä en haluaisi tehdä kyllä suomalaisesta oikeusjärjestelmästä sellaista, että täällä tuomitaan esimerkkitapauksittain yhdelle henkilölle mahdottoman kovia tuomioita siitä, että kaikki muut on toiminut samantyylisesti. Niin, haluaisin huomauttaa kyllä niin kuin Simonille ehkä siitä, että Suomessahan pitää olla lainvoimainen tuomio ja henkilö on syytön, kunnes toisin todistetaan. Ja Ilkka Kanerva valittaa tästä hovioikeuteen ja uskoisin näin alan miehenä niin sanotusti, kun on oikeustiedettä lukenut niin kuin kollegakin, että korkeimpaankin varmaan mennään siinä, mutta tietysti on selvää, että epäeettisesti on toimittu. Ja siitä me varmaan ollaan kaikki samaa mieltä, mutta jos hänet vaikka erotettaisiin eduskunnasta, niin olisihan se väärin, kun juttu on vielä kesken. Ja esimerkiksi nuorisosäätiötapauksessa, niin siinä varmasti mennään, uskoisin, että ainakin hovioikeuteen asti ja olisin katsotaan sitten sen jälkeen, mitkä on. Olisin odottanut ehdotonta tuomiota. No meillä on riippumaton oikeuslaitos kyllä, toistaiseksi. Kyllä siitä olen samaa mieltä, mutta itse olisin henkilösti odottanut ehdotonta. Mennään näistä vaaliraha-asioista eteenpäin. Tosiaan nämä eivät ole perussuomalaisia kovastikaan koskeneet, mutta te olette olleet otsikoissa puolueena sitten aivan muista asioista hyvinkin paljon taas viime aikoina. Simonella, miten siellä perussuomalaisten nuorten keskuudessa, mitä olette seuranneet kaikkia näitä otsikoita, jotka ovat syntyneet? No sanotaanko yleisesti näin, että kaikilla meillä on oma risti kannettavanaan, eli kukaan ei tietenkään ole puhdas kaikista kohuista sun muusta, mutta jos ajatellaan tätä yleisesti, niin kyllä omaan peiliin saa katsoa, on tehty virheitä, on ollut myläytyksiä, kyllä se pitää paikkansa, mutta esimerkiksi tämä viimeisin tapaus, niin katson, että tässä kyllä oli medialta hieman tarkoitushakuista ja vääristeltyä uutisointia, eli asia ei nyt ihan mennyt niin kuin mediassa annettiin ymmärtää, mutta se on totta, että tällaiseen pitää puuttua ja pitää puhua nimenomaan niin kuin Antti sanoi asiaa. No miten te siellä perussuomalaisten nuorten keskuudessa olette käsitelleet näitä tapauksia niin, että esimerkiksi sitten teidän porukasta ei synny samanlaisia otsikoita aikana. No sanotaan näin, että minun mielestä yleisesti ottaen noin puolue mikä tahansa nuoret on fiksumpi. Eli en usko että nuoriso tekee kauheasti sellaisia asioita, joista tulee suurimpia kohuja, koska mun mielestä me toimitaan kaikki aika fiksusti. No mitä mieltä te muut olette? Ovatko nämä perussuomalaisten generoimat otsikot tai ne otsikot, jotka media on heistä nostanut, sanotaan myös näin päin, niin onko se vaikuttanut politiikan uskottavuuteen? Kyllä varmasti on vaikuttanut. Ihan siis mä luulen, että tässä on nyt paljon sellaisia tekijöitä, mitkä vaikuttaa politiikan uskottavuuteen tällä hetkellä. Osittain vaalirahakohu, osittain tällaiset haetaan ehkä vähän, minä osaan sen verran lukea rivien välistä, että kyllä tässä satiiria on mukana näissä kirjoituksissa ja niitä pidät täysin vakavasti ottaa. Mutta kyllä myös nämä päätökset kaikista työuraneuvotteluista ja muista, näissä isoissa kysymyksissä ei päästä eteenpäin, ei saa päätöksiä aikaiseksi ollenkaan, niin kyllä nämä vaikuttaa kanssa myös nuorten uskoon politiikkaa siinä, että vuosi toisa jankataan eläkeijän vetämisestä eteenpäin tai työuraneuvottelusta eikä mitään saa aikaiseksi. Sitten tietysti vielä tällaiset, mitkä tavallaan tekee poliitikoista ihan naurettavia pellejä käytännössä, nämä vaalirahakohut ja hihamerkkiasiat ja muut. No, minkälaista poliittisen kulttuurin muutosta te nuoret nyt tulevaisuuden toivot tai nyt jo toivot, niin minkälaista peräänkulutatte? Minkä pitää muuttua, jotta politiikka saa taas uskottavuutensa ja nuoret muut kiinnostuvat poliitikkojen asenne pitää muuttua ja äänestäjien asenne pitää muuttua. Poliitikkojen pitää tullakin pelleillä vähemmän, tehdä asiaa enemmän, tehdä todellisia muutoksia yhteiskuntaa. Juuri niin kuin Antti sanoi, niin eläkejärjestelmä ja kaikki tällaiset ei ole tehty muutoksia, mitä oltaisiin tarvittu. Antti. Ja sitten äänestäjien pitää myös uskaltaa äänestää, pitää käyttää sitä oikeutta. Niin, mun,
mun mielestä perussuomalaisille pitää antaa siitä kiitos, että kyllähän me niin sanotut vanhat puolueet olemme joutuneet nyt kirkastamaan omia aatteitamme. Ja mun mielestä presidentinvaaleissa oli monia hienoja ilmiöitä, vaikkapa Pekka Haaviston kampanja, meidän Väyrysen Paavon kampanja. Niissä nähtiin se, että ei mällätty rahalla, vaan mentiin sillä eteenpäin, oli hyviä hauskoja ideoita, aktivoitiin ihmisiä, kierrettiin pitkin maata, mentiin ihmisten arkeen puhumaan politiikkaa ja otettiin vahvat arvot, vahvat kokoomusarvot, vahvat alkiolaiset, keskustalaiset arvot ja niin edespäin, että ei tähän tosiaankaan löydy mitään hokkuspokkusreseptiä, mutta se, että vähemmän rahalla ja vähemmän ehkä semmoisella viihdejulkisuudella pelaamista, enemmän aatetta, enemmän oikeita vaihtoehtoja yhteiskuntaan. Miten se viihdejulkisuus saadaan sieltä pois? Se on sitten taas median peilin katsomisen paikka. Eli, meillä on se juuri sanoa, että ei nyt ihan täysin ehkä voida vaan mediaa. Jos lyhyesti sanoa, niin onhan media viihteellistynyt kansainvälisestikin, poliittinen journalismi. Eli ollaan menty siihen henkilöitymiseen, siihen, että katsotaan kepeitä aiheita, kun minun mielestäni journalismia nimenomaan tarvitaan siihen, että se menee syvälle. Mutta toisaalta syvälle. Kyllä monet poliitikotkin ihan tietysti hakee semmoista pintajulkisuutta, ja he on myös sitten itse siinä oravan pyörässä. Sen jälkeen, kun vaatekaappi kerran avattu, niin sen jälkeen sitä on vaikea sulkea. Mutta mä oikeasti peräänkuuluttaisin, nythän on puoluekokouksia tulossa isoilla puolueilla ainakin kesän aikana, ja mä peräänkuuluttaisin sitä, että nämä puolueiden kenttäväkihän sinne valitsee sitä johtoporukkaa, ja sinne pitää nyt nostaa näitä uuden sukupolven edustajia, tulevaisuuden päätöksentekijöitä, oikeasti ketkä pitää hirmu tärkeänä sitä, että tehdään. Minä en ole pyrkimässä, mutta haluaisin myös, että kokoomuksen johtotehtäviä olisi jotain nuoria kansanedustajia, vaikka esimerkiksi Heikki Autto on hyvä tekijä pohjoisessa tai muuta, mutta haluttaisiin, että kisaa tulisi kovia nuoria tekijöitä vielä mukaan myös kokoomuksen suunnalle. Kuntavaalithan se on seuraava, missä varmaan me kaikki kolme miten ollaan. Miten saadaan nuoret äänestämään kuntavaaleissa uskomaan siihen, että sillä on mitään väliä? No itse että näen tietysti oman puolueen perussuomalaisten näkökulmasta, että me ollaan vaihtoehto siinä. Eli esimerkiksi korruptioon liittyvissä kysymyksissä, niin meillä tosiaan on, niin kuin sanoit, puhtoinen rekordi. Eli jossain Espoossa, niin tietysti yritetään puuttua juuri siihen, mikä siinä kaupungissa on ollut ongelma. Eli tietyt puolueet suhmuroivat päätöksenteon ja muut sitten jäävät ulkopuolelle. Simon antaa tässä nyt vähän väärän kuva, että tässä oltaisiin jotain korruptiokeisareita muissa puolueissa. Ei tällaisesta ole missään nimessä kyse, mutta kyllä mä silti haluaisin, että myös kuntapolitiikassa tuotaan entistä vahvemmin tämä esteellisyyskysymykset esiin kaavoituspäätöksissä ja muissa. Siellä tarvitaan läpinäkyvyyttä ja avoimuutta, ja kyllä sielläkin on vanhat pitkän linjan kuntapäättäjät, niin pitäisi tavallaan vähän siirtyä tämmöiseen avoimempaa politiikkaa kyllä ja semmoiseen läpinäkyvämpään toimintaan. Ei meillä mitään hätää ole. Meillä loppuu valitettavasti aika, mutta meillä ei ole mitään hätää niin kauan kuin te olette ainakin keskustelemassa asioista. Tulee hyvää puhetta ja analyysiä kaikilta. Antti Kurvinen, Antti Häkkinen ja Simon Elo, oikein paljon kiitoksia. Kiitos.